se etukoiki. Laitetaan näin. Näin. Tässä on tämmönen karvakierukka. Tämmönen siinä kainalossa. Niin se tästä poikki. Siinähän se on. Siinä se on tuossa. Joo, mutta tällä puolella sitten se vaan... Tästä näin poikki. Sitten tämä takakoipi. Tässä on tämä valakia pilikka. Niin tästä otetaan tämmönen näin vaaksan mittainen. Tämä on se niin kuin mitta, että tulee tarpeeksi. Ja pikkusen näin vino. Tämä kaarelle vähän näin. Näin. Noin päin vinoon. Näin päin. No, talia jää vielä isoksi, ei mene pilaan. Jos leikataan täältä. Niin se on turha leikata taljaa matkaan koipeen liian paljon, koska se menee roskiin kuitenkin se liikanahka.